No niin, morjes, täällä ollaan taas Suoltijoella ja tässä kohta mennään Suoltien ylitys. Mukana on Ville ja Arto. Ja mennään tonne Rautakurrille vähän etsimään kultaa. Tervetuloa mukaan. Joo, tässä just käppäilemässä tuohon Rautakurrulle. Auto jätettiin tuohon taakse tien varteen. Ja just hoksin, että mulla on noita vesipullot täyttä, niin pitää käydä varmaan tuosta ojasta ottamassa vettä. Onneksi siinä on juotavaa. No niin, ollaan täällä Rautakurrilla. Tää on Ville eka kerta tänne. Miltä se sinun mielestä näyttää? No kyllähän tää aika eriltä näyttää kuin mitä tää on näin niin kuin livenä, mitä se on tuossa videolla nähnyt. Joo. Tänään nostellaan vaan kasaa varmaankin ja sitten huomenna rännetään, mutta katsotaan, että kuinka paljon me lopulta saadaan kasalla nostettua, kun Arto oli vähän sitä mieltä, että meillä saattaa olla kiviä tuolla tiellä. Ja ei kyllä yhtään yllättä, kyllähän tuo näyttää taas siltä, että mitä sieltä saadaan lopuksi. Niin nostaa tuolle pressun päälle ja jonkun verran hiekkaa taitaa ollakin. Jatketaan siitä sitten. No niin, kootaan vähän ränniä jo valmiiksi, vaikka me sitten ihan heti tarvita, mutta tällä reissulla meillä on tosiaan niin testissä sitten vähän tää cold olia. Päästään kokeilemaan sitäkin arvioimaan. Me nyt laitetaan vaan lyhyt pätkä tänne lyhkäinen tää ränni, sitten expamenti perään. Ja kokeillaan miten se kepittää tää homma. Joo, tässä on tämmönen pohdinta, että miten me nyt tehdään tämä homma, kun tässä on Närskalle tyypillisen tapaan taas tämmöisiä pikkukiviä tiellä. Tuollahan me viime reissulla tosiaan töngittiin tuolla, mutta se ei ollut kauhean hyvää merkkiä antanut, niin koitetaan nyt täältä vielä. Ja varmaankin lähdetään tästä jotenkin kynsimään vai silleen ja katsoa mitä täältä tuo kivi tuossa kumisee, että se saattaa siitä lähteä vielä ihan helposti. Nuo muut oli vähän jämäkämmän kuuluisia, että se voi olla, että ne ei sitten liikukaan. Ja tuossa on tosiaan jo soraa vähän sen valmiiksi nostettuna, että kasataan siihen mitä saadaan. Ja sitten Ville löytää meille kaikki isot hiput tuolta jostain. Niin saadaan jotakin keskustelua ähtää. Mä ruvetaan heittelemään nuo kivet ja katosta pois mitä sai. Ruvetaan sitten heittelemään lapiolla tuonne kasalle. Verran vielä siellä. Joo. Niin tässä on tämmönen kivi, jonka Arto oli tuolta kelkkonut majamotolla ylös, niin siis majamoto on tuo lompakka, eli meidän tämä vetotaljasysteemi. Niin tämä on itse asiassa täkäläiseksi kiviksi harvinaisen terävä kulma, että se saattaisi olla pian kallionpalainenkin. Kun katsoo niitä muita, niin nämähän on kaikki tämmöisiä pyöreitä pottuja, toki hyvin isoja pottuja, mutta kuitenkin niin ei hirveän niin neliskanttista kiveä ole. Niin tämä on, no tuossa on tuo vähän tommonen, mutta se näyttää, että semmonen poikki, mutta tää on kyllä tosi terävä reuna, että voisi ollakin oikeasti kallio sitten. Se on yhtä aikaa hyvä ja huono uutinen, mutta se selviää kai sitten kun vähän kaivellaan vielä, että kumpi on totuus. Otetaan Villeltä luulo, koe vaskauksen ottaa tuosta. Onpa kivistä. Ehkä siinä ei siitäkään ole. Joo. Niin koe vaskauksen tuolta. Taitaa olla jälleen kerralla täällä syvimpiä paikkoja, jos ei tuota lasketa mikä tuolla oli, mutta niin Villekin saa kokeilla ensimmäiset kultahiput löytää Näruskalta. Niin katsotaan. Hyvän näköistä kivisilppua, kun on monen väristä kiveä. Lähdetäänkö ämpärin testi suoraan vai vaskolle? Hei, oliko tuossa vettä? Tuossa voi vaskata muuten tuossa. Niin, panitko ne vaskolle? Meipä suoraan vaskolle. No niin. Tässä on Ville ensin vaikutelmat Närhusta. Unohtui Majaniemeltä viimeksi kysyä. No, oletus oli se, että tämä on aika kivistä. Emme tätä näin kivistä. Jos kuutio siirtää maata, niin pääsetään arvaan lapiollisen hiekkakissa. Joo. Jotain kuinkin. No niin, tässä tuolla pojat kiskoo taas kiviä. Mä otin sitten yhden koen vaskoillisen ja maa on tämän näköistä, mutta sieltä tuli tämmönen. Nyt ei kyllä passati, mutta aivan järjettömän kirkas ja puhas. Hieno kvartsikivi. Mä en ole nähnyt yhtään näin. Isoa ja puhasta vielä. Mahtava. No niin, tuolla missä Ville seisoo, niin me epäillään, että siinä on pohjakallio nyt löytynyt. Ja siitä kaavin äsken, siinä on kivesiirto menossa taas, niin kaavittiin vähän ämpärin puolille ja sitten sieltä tosiaan tuli tämä hieno kvartsi. Ihan mielettömän hieno. Ja tämmönen tuli äsken. Tää on Rautakurrin isoin yksittäinen rautakivi. Mutta se mikä tästä vielä tekee mielenkiintoista, niin
alkaa jännittää vähän, että mitä tuolla kun näin se rautaa oli siinä. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Kauheasti rautaa näkyy. Eli tuohon montupäälle. Yksi kulta. 2. 3, 4. Näyttäkää tää. Saanko täältä? Tuossa on 1, 2, 3. Tuolla on 4. Taas yksi kivi lähtee. Oh. Annahan vähän tänne kangella. Tässä nyt tapahtuu. Joko tyhjä? Joko tyhjä? Jaa. Noniin, sehän lähti. Siellä olisi apaja kuulla nyt. Niin on. Jos haluat, niin kokeile, mutta Pitää tuosta raapia tuo puhtaaksi. Joo, kyllä nyt alkaa niinku hymyilyttää. Nyt alkaa niinku teoriaa pelaamaan pikkuhiljaa. Tää kallio tulee, jos tuo on kallio, niin tulee hieman aiemmin kuin odotettua. Mikä tietenkään ei haittaa kyllä yhtään. No niin, kaivettiin tuolta kallion pinnasta vähän yksi vaskollinen taas. Aivan siinä pinnassa on sellainen harmaata savea. Onko sulla yhtään pallaa sitä itse asiassa jäljellä? En näe sitä. Siinä. Näytäkö? Ihan tuommoista klönttiä tulee. Niin. Ville nyt tosta koevaskasee pikkupätkä. Ai niin, hitto tuonne ei saa koskea. Saattaa kaatua. Mutta mitä siinä on? Tuo on periaatteessa niin alhaalta maata, kun tosta kohtaa pystyy ottamaan. Teoriassa ainakin tällä hetkellä. Näkyy yksi. Vai katoinko me väärin? Tuossa. Siinä on ainakin rautaa. Tuossa. Joo, siellä näkyy se rauta heti vieressä. No niin, pistetään vähän ruokatauoksi. Ja tossa nyt näkyy tuo kallion nökköjä alkoi tulla. Niin tiiviitä rakoja. Pikkusen vesi nousee tuonne, mutta vähän vastoin odotuksia niin löydettiin sitten se kallio. Tai siis näillä näkymissä tuntuisi kalliolta. Se on sen verran hyvin on nämä kivet tässä rivissä. Ja samassa asennossa miten tuolla meni tuolla ylempänä silloin vähän aiemmin. Tosta nyt on muutama koevaskalo otettu. Jokaisessa on pikkusen ja sitten rautahilettä. Vähän toivoa antaisi, mutta katsotaan nyt kun saadaan rännitettyä tämä kasa, jossa on puolet on nyt tästä kynsitty ja puolet on jotakin aiempaa tästä vähän pinnempaa. Mutta joo. Alo peräkkäin kuvia. Lähdetään vähän silipustuu palaa. Ihan kiva tuoda kivi. Terävää on. Ihan kallista. Tosiaan niin tuossa niin kuin nyt näkyy, niin Ville tuolta vielä siivoilee viimeisiä koloja, mitä tuossa on saatu. Ja tuossa alkaa olla vettä sen verran, siellä pulppaa aika hyvää vahtiakin tuolta pohjasta. Ei välttis päästä tuolta syvemmälle, mutta tuossa meillä on nyt kasaa kuitenkin. Alkaa olla ihan kohtuukokoinen kasa. Ja aika hyviä merkkejä siellä on, mutta vielä ei ole niin vaskoa lisahtunut mitään semmoista oikein jännää muuta kuin se kvartsi. Ja nyt ruvetaan Arton kanssa sitten jo pikkuhiljaa tuossa samalla kun Ville niin virittää tai tyhjentää tuota, niin me ruvetaan Arton kanssa virittää ränni johonkin jotenkin tuolle. Katsotaan mihin se saa. No niin, tämän näköinen ränni sitten tähän nyt sitten viritettiin, eli tosta ruvetaan sitten heittelemään tähän. Kurkataanpa vielä mitä meillä on täällä haavina. Eli me laitettiin tämmönen vähän epätyypillinen setup, että meillä on tuolla Kultajussi, Expomet ja sitten jotain Coldowlin 3 lappua täällä ylhäällä. Ja tässähän on hauskaa se, että näissä on periaatteessa kaikki samoja lappuja. Eikö hetken, tuo taas on vähän erilainen. Mutta jos tämän kääntäisi toisinpäin, kun nämähän on kaksipuoleisia, niin siellä on toisen tyyppinen profiili. Näitä voi ihan miten tahansa yhdistellä ja niputtaa peräkkäin. Niin sitten saa vaikka minkä näköisiä tämmöisiä niin erilaisia versioita. Ja se on myös tuolla Coldowlissa kyllä todella hieno systeemi. Ja tosiaan kiitokset vielä sen Coldowlin suuntaan, kun antoi meille testikäyttöön näitä tässä. Ja ainakin tähän mennessä vaikuttaa ihan älyttömän fiksulta systeemiltä. Mutta joo, nyt päivä alkaa olla silleen pulkassa, että pistetään yöpausiksi ja lähdetään käymään vähän tuolla huilimassa ja huomenna palataan asialle, mutta teidän näkökulmasta niin hypätään huomiseen tai mahdollisesti pizzalle nyt.
Ja pizzapaikaksihan tietenkin valikoitui tämä meidän kantapaikaksi miltei muodostunut Tuntsan Bubi, että sinne kyllä kannattaa hyvät pizzat ja on siellä vähän muutakin hommia, että ei tarvitse pelkkää pizzaa syödä, se kiinnostaa. No niin, pizzan jälkeinen aamu ja tuossa just ylitettiin Suoltijokia. Tänään sitten tosiaan lähdetään jännittelemään. Nyt se eilen nostettu kasa ja aiemmin kesällä nostettu kasa. Ja katsotaan mitä siitä löytyy. Toivottavasti se ei nyt ihan tyhjää ole. Kävi miten kävi kulta löytöjen kanssa, mutta kyllä me olimme jo voittaneet. Onhan täällä niin hienot maisemat ja niin komea keli oli. Pum, mun laitoin käyntiin ja nyt ruvetaan rännittelemään. Toki pitää varmaan tarkistaa ränniasetukset, että näyttää hyvältä. No niin, äijät tossa rännittelee, niin katos vielä tätä mistä tuo maa on. Eli tossa näkyy, niin kuin näkyy nämä kalliot. Näitä me kynsittiin tyhjäksi tämä mikä tässä on tää alue. Tommonen kasa siitä saatiin. Nyt se sitten pessään pois. Mikä se on Aarton etiäiset tosta kalliosta? Kalliota ja sitten noita kulta. Ja kiviä varmaankin. Joo. Siellä näkyy Cold Owlissa pikkuinen hippu. Tuolla, missä se on? Tuossa. No niin. Nyt on kasa rännitetty ja Ville käy sammuttaa pumpun, niin päästään katselemaan, että mitä siellä näkyy. Kyllä niin V läpi nähtiin jo muutamia, että kyllä se ei nyt ainakaan tyhjää pitäisi olla. Mielenkiinnolla odotan. Tämä on se hetki päivästä, milloin niin sanotusti työn tulos punnita. Eli kurkataan tuonne ränniin tai päästään viimein kurkkaamaan tuonne ränniin, että miltä siellä näyttää. Ja kyllähän siinä niinku koko porukka tietysti on jännittänyt olla. Siinä on päivä paiskittu hommia ja löyty maata ränniä ja käännetty kiviä ja kelkottu kiviä ja halattu kiviä ja vaikka mitä tehty kivien kanssa. Viimein kun saadaan ränni sammutettua päivän päätteeksi, niin kyllähän se on makea fiilis, kun pääsee katsomaan mitä siellä on. Tässä saatiin tämä Cold Owl pois, niin tässä oli yllättävän paljon hiekkaa alla. Tuolla on sentään yksi hippu näkyy. Mä en tiedä erottuuko se tällä kameralla, mutta siinä on. Jatkataanpa tyhjennystä. No niin, siinä oli sitten lopputulos siitä kasasta. Ihan tietenkään näy tuolla kameralla, mutta kyllä siellä on parisenkymmentä. Tää on tämmöistä ihan mukavan karkea sormella, tuntuu kivasti kun painelee. Tuolla on vielä seassa muutamia. Se oli semmonen setup ja tuommoinen monttu. Ja tämän näköiset ukot. Semmonen oli se seikkailu tällä kertaa. Jalkaa tosiaan syksy painaa kovasti päälle. Katsotaan mitä tässä ehtii tehdä vielä. Mutta jos tykkäsit tämmöisestä näyskatousta, muista painaa peukkuja ylös alas sivulle minne vaan ja tilata kanavan.